Flatco on palvelu, jonka avulla hoidat toistuvat vuokranantajan rutiinit joustavasti ja tehokkaasti. Tänään ostan asuntoja podcastissa. Vähän testaamassa, miltä tuntuu olla oikeissa töissä. Ja totesin, että kyllä yrittäjäkin on ihan hyvä valinta. Helposti niin kuin siirrettävissä siihen niin kuin yrittämiseen. Tai sitten se helposti, vaikka sitä siirtäisi tietoisesti, mutta se niin kuin luiskahtaa siihen, että sitten tulee selkeä tavoite myös sinne. Ja sitten sä haluat kehittyä ja kehittää toimintaa. Ja todettiin, että se on hyvä kesätyö, että ostetaan asuntoja, korjataan ja myydään kalliimmalla pois. Kyllä me molempia tehdään nykyään. Flippaaminen on se, että jos sä sen niin sanotusti ostat ja myyt, niin sä joudut tekemään sitä hamaan tappiin asti. Kun se oli siis tiedossa, että jos se nostaa, niin se on aika niin sanotusti aikaa vievä projekti. Sitten todettiin, että tässä on nyt aikaa ja tahtoa ja osaamista, niin sitten pistettiin talon pelastusoperaatio käyntiin. Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Hali Hulu. 2019 useampi valtamedia julkaisi uutisen, jossa kerrottiin Mikkelissä kaupattavan 24 asunnon tyhjää kerrostaloa 150 000 eurolla. Tammikuussa 2020 sain viestiä, terve Harri, hienoa työtä teet podcastien kanssa. Itse kuunnellut kaikki kerrostaloremonttia tehdessä, uusia jaksoja odotellessa. Tässä haastattelussa käydään läpi, miten tuossa kerrostalossa Mikkelissä on tällä hetkellä 0 tyhjää asuntoa. Tervetuloa vieraaksi Antti Vainio. Kiitos, kiitos. Mukava olla täälläkin puhtaissa vaatteissa eikä kuuntelemassa rakennuksilla. Tosiaan silloin tammikuussa, kun sain viestin, niin ei mulla ollut mitään aavistustakaan, että se oli sieltä mediasta tutussa Mikkelin vanhassa 50-luvun kerrostalossa, jossa podcasteja kuuntelit ja remonttia teit. Ja se valkeni mullekin vasta tässä muutama viikko sitten se yhteys. Nyt on tosi hienoa kuulla koko tämän kerrostalon tarina ja laajemminkin sun ja teidän perheyrityksen asuntosijoitus ja vuokraustoiminta, filosofioita ja käytäntöjä. Paljon todella mielenkiintoisia asioita tulossa. Joo, ja se on ihan mukava, että on projekti valmis, että pystyy tästä kertomaankin, että ei se aina niin mukavaa ole tätä rakennuksille. Tai jos ne pitkittyisi, niin mukava päästä valmiista projektista kertomaan. Podcastin tutun pitkän kaavan mukaisesti niin ei hypätä suoraan syvään päähän asuntosijoittamisasioissa, vaan mua kiinnostaa taas kuulla sun taustat, niin kuin jokaisen vieraan taustat, eli kerrotko vähän lisää Antti Vainiosta ja ajajista, jotka on pitkältäkin ennen Mikkelin kerrostaloa ja matkalta siihen, mikä Mikkelin kerrostalokauppoihin on johtanut. No varmaan alkuun täytyy sanoa se, että jos puhutaan niin kuin asunto, ei nyt bisneksistä, mutta asuntoliiketoiminnasta, meitä on aina kaksi ja yleensä kolme, että me niin kuin liikutaan veljen kanssa hyvinkin tiiviisti. Mutta siis Mylämäestä Turun maaseudulta niin sanotusti on tarina alkanut ja siellä on urheilullinen lapsuus vietetty kestävyyslajien parissa ja sitten käytiin koulut ja sitten elämä kuljetteli googlauksen myötä Aalto-yliopistoon opiskelemaan ja nykyään päämaja on asettunut tähän mukavasti kehä ykkösen ulkopuolelle tähän Espoon Leppävaaraan. Se on niin kuin lyhyesti toi tarina. Maaseudulla hyvin tämmöinen maanläheinen lapsuus on tullut vietetty. Mitäs Aalto-yliopistossa oot opiskellut? No se on oikeastaan niin kuin se kiinteistötalous, että hyvin niin sanotusti alan hommiin olen sen jälkeen eksynyt tai ajautunut tai päässyt, että miten se nyt ajatteleekaan. Eli kiinteistötalous on nykyään se taitaa, mä en itse tiedä tarkalleen, olisiko se joku rakennettu ympäristö tai vastaava, mutta siis maanmittausta menin lukemaan ja siellä sitten yhdistyi mukavasti juridiikkaa ja kauppakorkeaa, kassavirtalaskelmiin ja sitten vähän kaikista teknillisistä aloista niin kuin ne parhaat puolet, niin se oli ihan sopiva kompo tämmöisellä tekevään kaverille, että ei ollut liian vaikeaa missään. Sai kaikki niin sanotut kiirisikat kakun päältä. Oliko siellä kursseja, joissa puhuttiin asioita, jotka liittyivät konkreettisesti asuntosijoittamiseen tai kiinteistösijoittamiseen?
No kiinteistösijoittamiseen, että sen varmasti niin kuin, se fokus oli isommissa yksiköissä kuin, niin kuin asunnoissa. Että siellä puhuttiin paljon siis kauppakeskuksista, toimistoista, jopa hotelleista ja niin kuin tämmöistä ehkä, no voisi sanoa, missä pyörii enemmän rahaa. Että asunnot on kuitenkin silleen, kyllähän niitäkin silleen käsiteltiin, mutta se oli hyvin semmoista pintapuolista, että se ei keskittynyt se opinto silloin ainakaan niin kuin asuntosijoittamiseen tai asuntoliiketoimintaan. Että nyt se on ehkä voinut muuttua, kun asuntosijoittaminenkin on ottanut vähän parempia asemia tässä näin viime vuosina, mutta silloin se oli hyvin, totta kai siis jotain niin kuin asuntojen arviointia ja tällaista sivuttiin, mutta ei niin kuin sen suuremmin. Jos nyt saisit katsoa taaksepäin asuntosijoittajana, kiinteistösijoittajana, niin kävisitkö uudelleen samat opinnot? Onko niistä ollut hyötyä? On kyllä ollut. No on siis, voin kyllä suositella kaikille. Se oli semmoinen, niin kuin, siitä sai hyvin tosi sellaisen laajan niin kuin käsityksen, että mitä on kiinteistömarkkinat ja mitä mahdollisuuksia siellä on. Ja sitten sieltä pystyi, niin kuin, mä itse erikoistuin sitten kiinteistöjohtamiseen, mutta siellä pystyi niin kuin, kiinteistöarviointi, mihin ikinä halukaan niin kuin erikoistuu, niin onnistuu. Et kyllä se on niin kuin auttanut todella paljon, että ei tarvitse niitä niin kuin ihan perusasioita sitten lähteä nollasta enää opiskelemaan. Et ilman muuta kyllä. Mä oon joskus opiskellut pääaineena rakentamistaloutta, diplomi-insinööriksi valmistunut, ja siihen kuului kyllä mittava määrä oppikursseja, joissa mitoitettiin betonipilareita ja teräspalkkeja ja puurakenteita ja derivoitiin ja integroitiin erilaisilla dynamiikan ja mekaniikan ja lujuusopen kursseilla, vaikka mitä, jolle ei ole ollut mitään käytännön tekemistä mun toimintojen kanssa, mutta se, että niitä kursseja oli paljon ja ne oli kaikki vaikeita ja kurssi alkoi, niin ei tajunnut, että miten tästä tentistä pääsee läpi, mutta se, että niitä vaan toisti useamman kertaa, niin kyllä sieltä sitten aikuisilla on tajunnut, että vaikka välillä tuntuu, että meni 140 opintoviikkoa ihan harakoille ja hukkaa, mutta se ajattelu ja se rumpa, minkä piti käydä läpi, että sai todistuksen johonkin kaapin pohjalle, niin se, siitä on kyllä ollut hyötyä. Analyyttisesti pitää hakea tietoa ja ottaa vastaan ongelmia, joista tietää etukäteen, ettei ole tiedä vastausta, mutta alkaa luottaa itsensä, että faktat pystyy löytämään ja sen ongelman pystyy ratkaisemaan, niin siitä on sen hyödyn on niin kuin tajunnut vasta paljon myöhemmin. Joo, kyllähän se suurin hyöty yliopistossa, että oppii niin kuin ajattelemaan ihan semmoisella tavalla, mitä sä et edes koskaan ajatellut, että sä pystyt yhdistelemään semmoisia asioita, että niistä tulee fiksuja kokonaisuuksia. Kyllä se on se suola, tai se palkinto siinä, että käy sen strukturoidun opintolinjan läpi. Ootko sä nyt palkkatöissä, onko sulla joku vakityö vai teetkö sä vaan veljen kanssa kerrostaloremontteja? Niin, itse asiassa meillä on pari yritystä. Toinen on tämä kiinteistöpuolen perheyritys, mikä veljen kanssa joskus perustettiin. Ja sitten meillä on semmoinen urheilu- ja tapahtuma-alan yritys. Se niin kuin toisen puolikkaan sitten vie ajasta. Ja sitten kaikennäköisiä muita sivubisneksiä ja muita. Mutta en ole on niin kuin tämmöinen levoton yrittäjäsielu. Että en ole tällä hetkellä missään palkkatöissä. Vaikka siitäkin palkkaa saa, mutta tämmöisessä sanan todellisessa merkityksessä, niin en ole missään tällä hetkellä. Mutta olen itse asiassa joskus joku sanoi, että kannattaa kokeilla mennä jollekin muulle töihin. Niin olin Salo IoT-kampus, semmoinen perustettiin tuonne Saloon, niin olin 1,5 vuotta siellä myyjänä tai mikä asiakkuuspäällikkö, niin vähän testaamassa, että miltä tuntuu olla oikeissa töissä. Ja totesin, että kyllä yrittäjäkin on ihan hyvä valinta ja ehkä enemmän mun näköinen urapolku. Onko sulla pikkuveli vai isoveli? Se on pikkuveli. Kumpi on pomo? Meillä on tämmöinen hyvin pomoton organisaatio, että ei ole mitään pomoja. Mä oon aina sanonut, että yrittäjänä on hyvä olla, kun voi käydä kehityskeskustelut ja jakaa bonukset peilin kanssa, mutta sulla sentään vähän enemmän kuin pelkkä peili. Joo, kyllä se yleensä kahvipöydässä sitten käydään, kun menee kotiseudun pyörimään, niin silloin on hyvä analysoida kaikki uudet kohteet ja muut ongelmat. Kuinka kova urheilija sä oot ollut tai oot? Se on suhteellinen käsite, että siis silloin ennen opiskeluaikoja niin harrastin siis suunnistusta, niin nuorten MM-kisoissa oli vissiin parhaimmillaan 10. Että se ihan suht kovan tason urheilija, mutta sitten
niin kun opiskelut alkoi, niin se urheilu vähän jäi ja nykyään niin se on semmoista, voisi sanoa, urheilullista elämäntapaa, mitä tässä viettää. Et ei ole mitään semmoisia kiveen hakattuja tavoitteita, mutta tykkää urheilla ja harjoitella, niin käy aina kiusaamassa nuorempia, kun sille päälle sattuu. Et en ole sinänsä niinku urheilua mitenkään lopettanut, mutta se on niinku ehkä muuttanut muotoa tällä, kun vanhemmaksi on tullut. Niin. Et ei ole niin ehdotonta. Kuinka lähellä sä oot ollut ammattimaista huippu-urheilija? No varmasti siis niin kuin elintavoiltaan silloin niin kuin opiskelu tai silloin armeijasta niin kuin ehkä 3 vuotta eteenpäin, niin se oli hyvinkin sellaista kurinalaista elämää ja hyvin niin kuin tavoitteellista. Mutta ammattimaisuudesta tai ammattilaisuudesta oltiin kuitenkin suhteellisen kaukana, kun laji oli suunnistus, niin siinä eurot ei ole niin kuin helposti poimittavissa kuin esimerkiksi jossain muissa lajeissa, niin se on ehkä sitten enemmän semmoinen elämäntapa kuin uranvalintakysymys silloin. Ja se on yleisesti niin kuin suunnistuksessa, että on hyvin pedantisti harjoittelevia kavereita, mutta se ei vaan valitettavasti aina korreloi siihen palkkapussiin. Mutta se oli antoisaa aikaa ja on edelleenkin. Edelleenkin tykkään suunnistaa hyvinkin paljon. Kun puhut elämäntavasta, niin onko siitä ollut ammennettavaa tähän yritystoimintaan ja asuntosijoittamiskiinteistösijoittamistoimintaan? Kyllähän se silleen niin kuin helppo on siirtää se tietty mentaliteetti, että jos sä oot niin kuin huippu-urheilija, tavoitteellisesti harjoitteleva ihminen, niin kyllä se niin kuin sama toimintatapa on helposti niin kuin siirrettävissä siihen niin kuin yrittämiseen. Tai sitten se helposti, vaikkei sitä siirtäisi tietoisesti, mutta se niin kuin luiskahtaa siihen, että sitten tulee selkeä tavoite myös sinne ja sitten sä haluat kehittyä ja kehittää toimintaa. Ja sinänsä se on ollut niin kuin todella iso voimavara, että on pystynyt ammentaa siitä urheilumaailmasta paljon oppeja. Ja sitten taas molemmat on, niinku, ei sitä yksi viitti kerrostaloja korjailla ja urheilla, niin molemmissa on se, että silloin urheilus tuttu ihmisiä, niin niitä pystyy niinku, ei hyödyntämään, mutta niitä pystyy, tai heidän kanssa pystyy myös tekemään niinku liiketoimintaa, niin se on aina niinku etu, että ei tarvitse aloittaa niinku verkosto mielessäkään ihan nollasta. Et löytyy kuitenkin 10 000 suunnistuksen harrastajia, niin löytyy muutamia asuntosijoittajiakin. Niin siitä on helppo niin kuin lähteä rakentamaan myös niin kuin verkostomielessäkin. Kiinnostaako sinua tarjota huolettomia uusia vuokrakoteja Suomen kasvukeskuksissa? Peab on pohjoismainen yhteiskuntarakentaja, joka suunnittelee ja rakentaa tutkitusti parhaan asiakastyytyväisyyden uusia koteja. Asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla, ne suunnitellaan toimiviksi ja rakennetaan kunnolla täyttämään sijoitusasunnon omistajien tärkeimmät kriteerit. Huolettomuutta voi halutessaan lisätä ulkoistamalla vuokrauksen luotettavalla yhteistyökumppanille. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peabkoti.fi/avainasiakas. Miten se sieltä huippu-urheilijan tavoin harjoittelevasta, miten se elämäntapa muokkaantuu? Onko se valmentaja, joka neuvoo, miten tavoitteita asetetaan ja miten niihin edetään askel kerrallaan, eikä lyödä nyrkkiä ovesta läpi, kun ei kuukaudessa olla huipulla? Vai opetellaanko niitä itse jostain kirjoista silloin, kun palaudutaan? Vai miten se siellä niin kuin huippu-urheilumaailmassa etenee niin, että kaikki sitten enemmän tai vähemmän on tällaisia, jotka asettaa tavoitteita ja kehittää itseään pitkäjänteisesti, niin miten se tulee huippu-urheilijoille? Kyllähän se niin kuin itsestään lähtee se, niin kuin, että on halu niin kuin päästä johonkin pisteeseen, ja yleensä niin kuin valmentajien tehtävä on sitten se, että niin kuin miettii niitä keinoja, miten sinne pääsee, ja sitten olla semmoinen tietty mentori ja motivoija ja tällainen, että sitten kun tulee haastavampia aikoja, niin sanoo, että nyt jatketaan vaan eikä jäädä tulee makaamaan. Ja et kyllä se niin kuin semmoinen tietty intohimo nyt on väärä sana, mutta tietty semmoinen, että se pitää olla niin kuin itsestä tulla jo jostain se niin kuin palo, että se tekee sut onnelliseksi, niin kyllä se sit sen jälkeen on helppo asettaa niitä tavoitteita. Et jos tykkää siitä, mitä tekee, niin silloin yleensä vaan taivas on rajana ja sitten valmentaja vaan kertoo, että näin me tehdään. Ja sitten kun siitä tulee se hyvä tiimi, niin sitten päästään korkeisiin tavoitteisiin. Varmaan toi on se, mikä monella on. Tietysti on varmasti niitäkin, ketkä vaan tekee sitä sen takia, että siitä saa rahaa tai muita, mutta yleensä ne, ketkä saavuttaa sen kovimman tason, niin on niitä, ketkä siitä eniten nauttiikin.
Kuinka paljon sitä huippu-urheilumaailmassa opetetaan sen asenteen tärkeyttä? Mulla monta kertaa suomalaisia huippu-urheilijoita, kun niiden tekemisiä jo median kautta seuraa, niin melkein tuntuu, että siellä on 50% sellaisia, että ne jo antaa toimittajalle ennen kilpailua niin haastattelun, jossa ne kertoo syitä, minkä takia ehkä kenties ei tule menestymään kovin hyvin. Aina itse, vaikka en olekaan huippu-urheilija, niin mietin, että hetkinen, että mikäs toi nyt oli, että lähdetään jo vähän niin kuin hämiävään. Tulee ehkä sitä suomalaisesta kulttuurista, että ei niin kuin haluta nostaa rimaa liian korkealle, mutta siis ei sitä niin kuin mistään niin kuin opita tai ei kukaan sitä opeta. Että kyllä se yleensä sitten tulee jostain, en tiedä mistä, kaukaa lapsuudesta tai jostain, että jos on niin kuin terve itsetunto, niin sitten... En tiedä mistä se tulee, mutta ei sitä niin kuin silleen, totta kai laji riippuvaisia tai laji niin kuin, eri lajeissa on erilaisia tapoja puhua tavoitteista ja muista, mutta kyllä se aika pitkälti varmaan Suomessa on, että harvassa on ne urheilijat, että kertoo, että nyt mä tänään voitan tämän kilpailun ja sitten se voittaa, että kyllä se sitten rakentuu jotenkin muuten kuin että se opittaisi, että kai se on sitten, että menestys ruokkii itseään, niin uskaltaa avata suuta. Mä oon ajatellut tässä asuntosijoittamisessa, että jos mun oma mentaliteetti ei ole asennossa, että siellä on joku visio, jota kohti mä kuljen, ja se visio liittyy mun omiin päämääriin, niin sitten ei oikein tiedä, kääntyykö vasemmalle vai oikealle, ja paljonko tekee päivässä töitä sen vision saavuttamiseksi. Että se on kovasti eri asia, jos tavoittelee yhden sijoitusasunnon ostamista vuodessa, ja sitten ajattelee, että no kohta mä oon 10 miljonääri, tai sitten, että jos ajattelee, että on 10 miljoonaa 10 vuoden päästä, niin siitä sitten pitää laskea, että no milli joka vuodessa pitää tulla, että eikä sitten ujostella sen suhteen, että kertoo joka vuosi, miksi nyt tuli vaan 100 tonnia. Että jotenkin mä oon itse ajatellut, että pitää uskaltaa ajatella isosti, jos haluaa, että jonain päivänä menestyy isosti. Niin, näin se menee, että se tekemisen taso pitää olla sitä. Siis jenkkikirjallisuudessa on semmoinen, muistaako se kirja 10x rule tai joku, että jos sä mietit, että susta tulee miljonääri, niin teet kaiken silleen, että susta tulisikin 10-kertainen miljonääri, niin kyllä se varmasti se miljoona sieltä sitten tulee. Että niin kun ajattelee kaiken 10 kertaa isommin ja tekee 10 kertaa paremmin, niin kyllä se sieltä sitten alkaa kertymään se, myös se menestys tai tavoitteet. Grant Cardone, 10x rule. Joo, se on tämmöinen klassikko kirja. Kannattaa lukea tai ainakin selata. Kannattaa kuudella äänikirjan. Niin. Se itse lukee sen ja siellä on paljon sanoja ja lauseita ja rakenteita, joita ei ole kirjassa. Siitä ei voi olla innostumatta, ellei sitten ajattele, että toi on ihan sekopää, mutta jos on niin kuin kiinnostunut saamaan. Että jos mulla on vähän matala mieli ja tuntuu, että tavoitteita kohti matkaa ei millään etene, niin kun mä laitan sen korvanappeihin, niin kohta on taas intoa piukalla. Joo, se on itse hyvä puoli, vaikka se onkin. Moni ei tykkää, mutta henkilökohtaisesti itse on kyllä noita aika paljon kuluttanut, että niistä saa virtaa. Ostan asuntoja, pikakierros. Käydäänkö normaaliin tapaan pikakierros pohjustuksena asuntosijoituskeskustelua? Käydään vaan. Uusille kuuntelijoille tiedoksi jokaiselta vieralta kysytään 5 sanaparia, joista pitää nopeasti valita, kumpi paremmin omaan asuntosijoitusajatteluun sopii. Kassavirta vai arvon nousu? Kassavirta. Myynti vai uudelleenrahoitus? Uudelleenrahoitus. Muuttuva vai kiinteä korko? Muuttuva. Velkavipu 40 vai 70? 70. Vuokravälittäjä vai itsevuokraus? Itsevuokraus. Ennen kuin lähdetään sitä Mikkelin keissiä käymään vaihe vaiheelta ja osalta lävitse, niin se ei kuitenkaan ollut teidän ensimmäinen asuntosijoitusdiili. Kerrotko ensi alkuun, että miksi ja miten aloitit tai pikkuveljen kanssa yhdessä aloititte asuntosijoittamisen? Meidän itse asiassa historia asuntojen kanssa on tosi niin kuin pitkä. Meidän isä on ollut aina niin kuin kiinteistöalalla töissä, erilaisissa tehtävissä, niin sieltä ihan aamupalapöydästä tai päivällispöydästä ollaan keskusteltu asioista ihan niin kuin todella nuorena ja sitten ollaan tutkittu, että miten isä toimii, niin siitä se sitten ajauduttiin alan pariin. Et varmaan ensimmäiset omat niin kun sijoitukset me tehtiin. Kun opiskelut alkoi Otaniemessä, niin piti kesätöitä keksiä, niin
todettiin, että se on hyvä kesätyö, että ostetaan asuntoja, korjataan ja myydään kalliimmalla pois, niin se oli hyvä tapa tehdä. Vielä kun oltiin urheilijoita, niin piti keksiä semmoinen, niin kuin voisi sanoa, aika optimaalinen tapa tehdä kesätöitä, mikä veisi niin kuin suhteellisen vähän aikaa ja olisi suhteellisen tuottava. Niin sitten alettiin flippaamaan Turun keskustassa asuntoja. Ja se oli niin kuin se ensimmäinen, miten niin kuin ruvettiin tekemään niin kuin tämmöisiä sijoituksia. Kuinka suuri vaikutus isällä oli siihen ja kahvipöytäkeskustelulla, että tuommoinen idea tuli? Onhan se niin kuin ollut se niin kuin meidän suurin mentori ja niin kuin motivoija ja mahdollistaja. Eihän opiskelijat hirveän helposti lainaa saa, niin me ollaan saatu kotoa hyvät niin kuin tämmöiset perusopit tähän sijoittamiseen. Niin pankillekin on helpompi kertoa, kun 20 menee pankkiin. Että mitä tehdään ja kenen kanssa, niin kyllä se isän ja äidin rooli on ollut kyllä todella niin kuin merkittävää. Et silloin oli niin kuin turvallinen paikka kokeilla ja tehdä. No kuinka pitkään te teitte näitä kesäflippauskohteita? No me tehtiin niitä varmaan joitakin vuosia, varmaan 3-4-5 asuntoa me tehtiin. Ja sitten itse asiassa tehtiin niiden jälkeen. Yritettiin tämmöistä mökkiflippausta, mutta se meni sitten ihan niin sanotusti reisille, kun ei kukaan sitä ostanut. Mutta sitten taas siitä alkoi se seuraava tarina. Mutta se on pakko sanoa, että meidän on ollut helppo niin sanotusti tehdä näitä projekteja, kun me ollaan kasvettu maaseudulla ja niin kuin moottorisahat ja sirkkelit ja kaikki vehkeet on tullut tutuksi silleen 4-5-vuotiaana. Niin me ollaan niin kuin pystytty oman työarvo laskemaan niin sanotusti nollaan ja sitä kautta ollaan saatu se tuotto. Et se on just se, mitä mekin niinku arvotetaan hyvin paljon, että osataan tehdä myös niinku niin sanotusti sitä sinikaulustyötä ja arvostetaan sen niinku työn merkitystä. Niin siitä oli helppo niinku lähteä tekemään, että ymmärsi Excelit ja taloyhtiö, kiemurat ja sitten ties mikä on kaappari, miten saa paneeli lyhennettyä. Niin se oli aika sellainen pomminvarma systeemi. Kun te teitte flippauksia silloin, niin miten te valitsitte seinän värisävyt ja lattiamateriaalit ja päätitte, että mitä keittiölle tehdä? Vähän katsottiin jostain, mä muistan oliko silloin jo Pinteresti tai joku tällainen, niin katsottiin, että millaisia niin kuin hienoja kämppiä on tehty ja sitten vähän laskeskeltiin, että onko se kannattavaa tehdä tollasta ja mitä oikeasti, jos vaikka kylpyhuone oli ihan ok kuntoinen, niin ei siihen välttämättä koskettu, että pistettiin pieni stailaus siihen jollain uusilla valoilta jollain ja sitten otettiin hienot kuvat, niin se ajoi ihan niin kuin asiansa. Et jokainen projekti oli ihan niin kuin omanlaisensa, että niissä tehtiin, joissain tehtiin kylpyhuoneet. Mutta siis meidän äitilläkin on semmoinen ihan hyvä sisustussilmä, että aina sitten se oli se viimeinen taho, kenet kysyttiin, että onko tässä mitään järkeä. Mutta pääasiassa niin kuin itse mentiin rautakauppaan ja katsottiin vähän, että A, kustannusta ja B, ulkonäköä. Ja sitten siitä tehtiin semmoinen hyvä kokonaisuus, mikä oli niin kuin järkevä taloudellisestikin. Miten te maltoitte aina kesän päättyessä niin pistää pillit pussiin ja palata koulun penkille? No kyllä sitä joskus mietittiinkin, että koulussa on vähän sellaista monotonisempaa ja toi aika taas antoisaa ja mukavaa tekemistä, mutta kyllä se kuitenkin opiskelijaelämä ja sitten taas urheilu ja muu, niin elämä on muutakin kuin työntekoa, että se on hyvä pysyä semmoinen tarkka tasapaino siinä. Kyllähän se nyt on mukava kavereiden kanssa opiskella ja käydä vähän lenkkeilemässä ja urheilemassa. Niin kyllä se oli aika helppo loppupeleissä sitten. Se on kuitenkin, kun tekee pitkää päivää raksalla, niin ei se silleen helppoa ole. Että ei sitä vuotta välttämättä jaksa sellaisella kovalla intensiteetillä. Että ei sitä itse asiassa silleen kauhean vakavasti mietitty, että olisi niin kuin koulut heittänyt sivummalle ja alkanut sitten tekemään aikaisemmin niin sanottua uraa kiinteistä flippaajana. Se oli mukava semmoinen niin kuin lisä siihen sen aikaisen yhtälöön. Tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita on tällä hetkellä vaikea löytää. Asuntosalkurakentaja.fi ostaa kokonaisia kerrostaloja ja neuvottelee diilejä isommista uudiskohdekokonaisuuksista ja pystyy tarjoamaan näistä sijoitusasuntoja suoraan omalle sisäpiirilleen alle markkinahintojen. Sisäpiiriläiset saavat tiedon ja esitteet sähköpostilla uusista kohteista ensimmäisenä. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Mitäs sitten tämä
osta ja pidä asuntosijoittaminen, asuntojen vuokraustoiminta, niin missä kohtaa se tuli kuva? No se tuli jossain vaiheessa, sitten kun tietysti kasvettiin ja koulut alkoi loppumaan ja seurattiin jo muutenkin aktiivisesti markkinoita ja todettiin, että toi on ihan hyvä tapa silleen saada lisätienistiin. Ja, tai itse asiassa siinä kävi vielä silleen, että me tehtiin 2014, tehtiin mökki Lappiin ja sitten kävi, silloin oli todella huono markkinatilanne Lapin mökeissä, että ne ei liikkunut yhtään mihinkään ja sitten oli pakko keksiä jotain, niin otettiin vähän lisää lainaa mökkiin vasten ja sitten ostettiin sijoitusasuntoja ja saatiin tietyllä tavalla sitä niin kuin tappio niin kuin, ei nyt pienennettyä, mutta niin kuin vähän loivennettua. Meillä oli kuitenkin se, oltiin tehty koko kesät mökkiä Lappiin ja sitten piti, tai se oli se meidän työpanos niin sanotusti niin kuin pankissa, niin todettiin, että no sehän on hyvä hyödyntää tällaiseen toimintaan ja sitten siitä se oikeastaan niin kuin lähti se homma etenemään. Et taas niin kuin päästään siihen, että se oli niin kuin meidän oma työtä periaatteessa niin kuin talletettiin pankkiin ja sitten se taas poiki seuraavia juttuja. Et se on ollut aika kantava niin kuin voima tässä meidän tekemisessä aina. Et ollaan niin kuin pyritty siihen, että tehdään järkevästi, mahdollisimman, ei nyt paljon, mutta mahdollisimman fiksusti niin kuin itse. Ja sitten se taas generoi uusia asioita ja uusia mahdollisuuksia. Oliko teillä jonkinmoinen kulminaatiopiste tai jonkinmoinen lampun syttyminen, kun te päädyitte, että flippaaminen vaihdetaan osta- ja pidä-asuntosijoittamiseen? Vai teettekö te niitä molempia? No kyllä me molempia tehdään nykyään. Flippaaminen on se, että jos sä sen niin sanotusti ostat ja myyt, niin sä joudut tekemään sitä hamaan tappiin asti. Että se niin kuin ei tuo minkäänlaista pysyvyyttä siihen. Ja sitten siinä on vähän sekin juttu, että jos tekee hienon kohteen, niin miksi sitä nyt myy pois, jos se on hyvä. Se ehkä flippaaminen on enemmän niin kuin työntekoa ja sitten taas se osta ja pidä, niin on enemmän, niin kuin voisi sanoa, se ei ole niin kuin työlästä, vaan se niin kuin mahdollistaa myös muiden asioiden tekemisen. Et ehkä se oli se yksi syy, että paljon muitakin, niin kuin urheilu on ollut taustalla isona ja muut perheet ja muut, niin se flippaaminen on aika semmoinen, voisi sanoa, työläs tapa operoida kiinteistöjen parissa. Et toki se voi olla tuottavaa, mutta siinä on aina se tietysti riski myös siitä epäonnistumisesta, että ei meidänkään kaikki diilit aina niin ruususi ole ollut, että ollaan huomattu, että voi jotain muutakin tehdä. Flippaamisessa on se, että kun lopettaa työnteon, niin tulot loppuu. Näin se on, että se on vähän ikävä tilanne siinä mielessä. Ainoastaan avainasiakkaana saat tiedot Peapin asuntosijoittajille suunnatuista erikoistarjouksista. Liittyminen käy helposti osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Käydäänkö tämä teidän koko prosessi ja ajatusmaailmaa läpi tämän Mikkelin kohteen kautta ja syvennetään sitten sitä aina siitä sivupolkuja myöten, mutta joo. Miten te päädyitte siihen, että kerroksä tämän Mikkelin kohteen taustat ja storin? Miten te päädyitte? Miten se teidän sijoituskriteerit ja tunnusluut ja kaikki ajattelu, niin miten ne johti teidät siihen Mikkelin 24 tyhjän asunnon 50-luvun kerrostalon omistajiksi? No se on monen tekijän summa, että miten Mikkelin eksytti, mutta sitten me aktiivisesti seurataan niin kuin markkinoita ja tutkitaan, että onko jotain mahdollisuuksia tarjolla. Ja sitten meillä oli siis kokemusta oli niin kuin sekä niin kuin rakennuspuolelta ja itse asiassa veli on meidän se numeroiden murskaaja, niin se oli laskettu silleen, että tai no siinä ei paljon laskemista ole, mutta kuitenkin lukujen valossakin todettiin, että tämä niinku homma toimii ja sitten me ollaan vielä niinku, ollaan maaseudut kotoisin, niin ymmärretään se, että niinku ihmiset voi myös asua niinku rauhallisemmissa paikoissa ja tuossa niinku kaikki periaatteessa niinku täsmäs. Et oli niinku 50-luvun vankka talo, sitten oli ranta, mikä aika harvinaista kerrostalolle ja mietittiin sitä vuokrattavuutta, mutta sitäkään sitten ei voi liikaa oikeastaan analysoida, että sen vasta näkee silloin, kun sulla on haluttava tuote, että haluuks ihmiset sinne muuttaa. Sitten vaan todettiin, että turha tätä nyt liikaa analysoida sen jälkeen ja sitten ostettiin pois ja alettiin tekemään. Kyllähän se oli tiedossa, että se oli todella huonokuntoinen talo. Mutta sitten siis siinä peruselementit kuitenkin siinäkin talossa oli kunnossa. Katsoa, mikä ei vuotanut vettä ja lämmönvaihdin oli just uusittu ja muutenkin niin kuin asunnot oli siistejä. Ja siinä oli niin kuin paljon sellaisia asioita, mitä niin kuin varmasti
moni ei ehkä osannut edes ajatella, että siinä oli niin kuin, hyvin monta asiaa oli jo kunnossa, mutta sitten se ehkä se yleisilme oli sellainen, että se niin kuin karkotti todella paljon ostajia. Parvekkeet oli ihan tiensä päässä. Ja... Mitä se kohde tuli teidän tietoisuuteen? Mä en muista, siis veliseni jostain pongas. Siis sehän pyöri kaikissa kauppalehdessä ja iltalehdessä ja olisiko se ollut jossain etuovessa. Me sitä sitten jossain ihmeteltiin, että mikä se tämmöinen homma on. Ja... Sitten me oltiin sitten kiinnostuneita ja sitten taas aikaa meni, että me ei oltu silleen taas kiinnostuneita. Sitten loppupeleissä se oli ollut aika pitkään siellä pyörimässä, niin sitten käytiin parinkin kertaa katselemassa ja ihmettelemässä, että olisiko tässä sitten. Kun se oli siis tiedossa, että jos se nostaa, niin se on aika niin sanotusti aikaa vievä projekti. Ja sitten todettiin, että tässä on nyt aikaa ja tahtoa ja osaamista, niin sitten pistettiin talon pelastusoperaatio käyntiin. Oliko siinä teidän aikana ensin se hintapyyntö, jos mä muistan oikein, niin se oli alun perin 190 000 ja sitten se tippui 150 000. Niin olitteko te kiinnostuneita siitä jo 190 000 hinnalla vai vasta siinä vaiheessa, kun se pyynti oli 150 000? Mä en itse asiassa muista, että mikä se oli. Siis velistä niin kuin oli se kauppaosapuoli, mutta siis mä uskon, että se oli silloin jo tippunut siihen 150 ja siitä se sitten vielä tippui alaspäin. Kun sitä kukaan sille, tai se nyt loppupeleissä on aika sama, että maksaisi kerrostalo 150 vai 120 vai 90 000, että se on kuitenkin niin sanotusti myydään purkukuntoisena. Niin. Mutta en muista tarkalleen, että mikä oli se hinta, mistä me lähdettiin. Mitä se myydään purkukuntoisena, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? No se varmasti aina laitetaan sinne niin kuin myynti-ilmoitukseen sen takia, että ostaja tietää, että jos siellä tulee ihan sama mitä eteen, niin se on tarkoitettu purettavaksi. Se on niin kuin varmaan vastuukysymys, että niin kuin myyjälle ei jää minkäännäköistä vastuuta siitä huonokuntoisesta tai vanhasta kiinteistöstä, mistä ei tiedetä, mitä se sisältää. Tuossakin oli se, että se oli vanha, eikä kukaan tiennyt tarkasti, että mitä se niin kuin sit sen korjaaminen loppupeleissä vaatii. Että se yleensä lätkästään sit siihen sen takia, että myyjä voi nukkua rauhassa yönsä. Te menitte ensimmäistä kertaa tontille katsomaan mahdollista ostokohdetta, niin kerro vähän vielä konkreettisemmin, että mitä siellä tuli vastaan? No ei siinä oikeastaan mitään sellaista suurta draamaa ollut. Että se, silloin kun sitä ostettiin, niin käytiin kaikki asunnot läpi ja siellä tuli hanasta vähän väärän väristä vettä ja oli asuntoja, missä oli tupakoitu ja aika semmoinen niin kuin peruskerrostalo, missä on niin kuin, mikä on nähnyt paljon erilaista elämää. Mutta se oli siis taas oli paljon kauniit lasisia väliovia ja oli saunatilat, mitkä oli periaatteessa todella siistit. Pois lukee lauteet, mitkä oli vähän elämää nähneet. Ja siellä oli paljon hyviä juttuja, mutta oli siis paljon semmoisia, niinku, ei nyt pommeja, mutta tämmöisiä haasteellisempia paikkoja. Mutta niitä on, kaikissa taloissa on tämmöisiä, niin ei nyt yllätyksiä, mutta tietynlaisia tommosia mukavia välipaloja. Mitkä oli ne tärkeimmät asiat, mitä te kävitte tarkastamassa, jotka olisi ollut teille sitten punaisia lippuja, että hei, tätä me ei nyt lähdetä ostamaan? Varmasti se, että jos niin kun se talo olisi ollut siinä kunnossa, että siinä olisi pitänyt tehdä kaikki remontit, eli julkisivut, parvekkeet, ikkunat, katot, uudet lämmönvaihtimet, putket, vaikka vielä huoneistoja ja ovet, siis olisi pitänyt tehdä niin kun käytännössä kaikki, niin se olisi ollut semmoinen, että se olisi sen jälkeen kannattanut melkein sitten ja puskutraktorin laittaa maisemoida, mutta siis siinä oli puolet ainakin noista oli niin sanotusti tehty. Eli katto oli uutta ja huoneistojen ovet oli uusia. Ja... Sitten kun niitä alkoi pikkuhiljaa sieltä Exceliin rastitettiin, että nämä on kunnossa, niin sitten sinne jäi vaan joitain juttuja ja todettiin, että ne on ihan täysin niin kuin tehtävissä. Kyllä sen sitten uskalsi niin kuin ottaa projektikseen. Ja sitten kun vielä tiesi, että pystyy itse niin kuin me tehtiin aika paljon itse niin tämmöisiä huoneistoremontteja ja muita, niin todettiin, että ei tässä pahasti metsään voi mennä. Minkä takia se talo oli tyhjä? Mä en osaa sanoa, miksi se on tyhjä, mutta siis historia on siis se, että senaattikiinteistöt, eli se sijaitsee niin vanhalla armeijan kasarmialueella, niin senaattikiinteistöt varmaan totesi, että heillä ei ole sitä tarvetta, ja sitten he olivat sen joskus tyhjentänyt ja siirtänyt ihmisiä siihen naapurissa rivitaloon, niin sinne asustelemaan. Ja sitten lyönyt lämmöt alas ja sitten he myi sen eteenpäin. Et
sitä en osaa sitten tarkkaan sanoa, että minkä takia niin kuin edellinen omistaja ei sille mitään tehnyt. Todennäköisesti liittyy siihen, siinä on siis ollut Karkialammen iso varuskunta, kun se lyötiin siitä alas, niin varmasti liittyy siihen tarinaan, että ei ollut niin suurella kiinteistökapasiteetilla enää tarvetta. Sitten se oli helppo siitä myydä sitä eteenpäin. 50-luvun talo, niin jokainen asuntosijoittaja ajattelee ensimmäisen, että jaha, vesijohdot ja viemärit, 70 vuotta ikää, onko ne tehty yhden kerran ja joudutaanko tekemään uudestaan vai mitä niille tehdään, niin mikäs näiden osalta oli vastassa muuta kuin vesi oli päällä, että ruskeata vettä tuli? No siis ei siinä tarvitse olla mikään Einstein, että tietää, että ne oli ihan, niin kuin, ihan tiensä päässä, että siihen tehtiin molemmat. Uudet, että saatiin kirkasta vettä taas hanasta ja saatiin materiaali liikkumaan viemäreissä. Ne oli siis valurautaa ja nehän vielä kun se on käyttämättömänä ollut, niin ei se hyvä sille tee. Ei ole lainkaan virtausta putkistossa ja muuta. Niin ne lyötiin sitten, se oli se ensimmäinen, mistä aloitettiin, niin pistettiin uuteen uskoon. Eli vaihdoitte uusitte viemärit muoviviemäreiksi ja uusitte vesijohdot? Itse asiassa viemäreitä tehtiin semmoinen vähän tämmöinen hybridimalli. Tehtiin sukituksia, pinnatuksia ja uusittiin putkia. Siihen ei niin kuin, me ei otettu kantaa, että mikä se on. Me kilpailutettiin se tarkasti ja katsottiin, että kuunneltiin kaikilta hyvät perustelut ja sitten valittiin paras vaihtoehto niistä. Meillä ei viemärin kunnostusosaamista sille ei ole muuta kuin niinku projektijohdon tasolla, niin kuunneltiin ammattilaisia siinä aika tarkasti. Mitäs parvekkeet sanot, että ne oli ruosteessa ja ihan valmiina, niin nyt kun katsoo valokuvia, niin näyttää siltä, että siellä on ihan samannäköiset parvekkeet edelleen. Joo, siinä oli niinku se metalli, tai siis betonivalu, se oli ihan niinku toimiva. Et siinä uusittiin kaikki raudotukset ja kaiteet ja tehtiin pinnotukset siihen betonilattia ja maalailtiin. Ja siinä käytännössä jäi se palettu betoniosa, muuten ne pistettiin ihan uuteen uskoon. Itse asiassa siinä on suojeluvelvoite, että siinä mielessä siinä ei niin kuin hirveästi pysty tai ei saa tehdä mitään niin kuin ulkonäköä muokkaavia toimenpiteitä. Eli teitte tavallaan vanhan näköiset uudet parvekkeet ja siellä sisällä on se alkuperäinen seinään tukeutuva parvekelattala. Jep, juurikin näin. Mitäs ikkunat? Ikkunat on viimeisen päälle hyvät ja niitä ei ole vielä ehditty niiltä eikä mitään, että ne on täysin toimintakuntoiset. Ne on sitten niinku tulevaisuudessa. Tutkitaan, miten ne toimii ja jossain vaiheessa niillekin varmasti joutuu jotain tekemään. Mutta ne on siis on hyvät ikkunat. Todennäköinen skenaario, että niillä tehdään tämmöinen pieni perusparannus, mutta ei lähdetä välttämättä niitä edes uusimaan. Mutta se täytyy oikeastaan tutkita, että miten ne tulee toimimaan. Että ei kannata kaikkea heti tehdä, että kun on kuitenkin täysin hyvät. Ja muutenkin siinä on se strategia, että niin kuin turhaa korjausta ei tehdä sen takia, että on niin kuin mukava vaan korjailla. Sitten kun tuntuu, että se ei toimi tai se on tullut teknisen käyttäjän päähän tai joku menee rikki tai jotain, niin sit niin kuin tehdään toimenpiteet. Et se on tosi herkkää noissa vanhoissa taloissa, että se ei niin kuin, totta kai jos on tilit täynnä rahaa, niin se voi sen vaikka tehdä uuden talon, mutta siis siinä on aika semmoista luovaa se niin kuin korjaustoiminnan johtaminen, että ei niin kuin kaikki kannata kerralla tehdä. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy artikkeleita asuntosijoittamisesta sekä ilmaiseksi ladattava Näin sijoitat menestyksekkäästi asuntoihin e-kirja. Myös kolmiosainen asuntosijoittaminen osakeyhtiön kautta artikkelisarja on hyvä tietopaketti yhtiön kautta sijoittamista harkitsevalle. Sisäpiiriläisille uusi aineisto tulee sähköpostiin. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Mites ostohinta oli kokonaista 24 asunnon kerrostaloa ajatellen niin normaalille yhdestä kasvukeskuksen uudiskohteesta yhden sijoitusasunnon ostavalle, niin tuntuu, että kerrostalon ostohinta oli aika halpa, niin minkälainen rahoitus teillä oli, kun te lähditte kauppaa tekemään? Siis meillä oli ihan, käytettiin siihen vähän vierasta pääomaa, mutta siis ostohintahan oli edullinen. Se nyt ei siinä kattanut sitä koko, tai että siihen piti vähän pistää sitten myös lisää rahaa, että se tuli valmiiksi ja asuttavaksi. Mutta siis käytettiin semmoista niin kuin, ehkä jotain hybridimallia, että omaa rahaa ja pankista velkarahaa. Et ihan niin kuin tuollainen normaali toimintatapa siinä suhteessa. Mutta siis se oli ehkä
tärkeät meille, että ei, niin kuin, se ei ollut 100-prosenttisesti pankirahaa. Et siinä oli myös niin kuin, oli oma raha, niin se oli niin kuin sit sen jälkeen tukevammalla pohjalla. Tokihan sen olisi voinut täysin tehdä velaksi, mutta se olisi ollut sitten aika riskibisnes, jos jotain menee pieleen. Niin. Kelpuuttiko pankki tämän ostettavan kohteen lainan vakuudeksi vai otitteko te lainaa muita vakuuksia vastaan? Mä en itse asiassa tarkkaan muista, että miten se meni, mutta siis saattoi olla, että he kelputti sen vakuudeksi. Se oli kuitenkin niin kuin kauppahinta oli niin vaatimaton, että siinä ei hirveästi niitä vakuuksia edes tarvinnut käyttää. Että mä en muista, miten se meni. Totta kai nyt se on niin kuin, menee ihan mukavasti vakuusarvoksi, jos ostaisi jotain. Mitäs se saneerauksen kustannus suhtautui sitten siihen kauppahintaan? Kyse kauppahinta oli pienempi, mitä saneerauksen kustannukset oli. Siis se on ihan yleisesti tiedossa, että putkiremontit ei ne mitään niin kuin ilmaisia ole. Kyllä siinä piti pistää kättä taskuun parikin kertaa, että saatiin se asuttavaan kuntoon. Mutta meillä oli kyllä kantava ajatus silleen, että me pistetään aika paljon paukkuja siihen, että tehdään itse niitä, mitä pystytään tekemään. Eli niin kuin ihan perus niin kuin huoneistoremontteja. Ja sitten haettiin kumppaneita, ketkä ymmärsi sen niin kuin meidän toimintatavan, että me ei niin kuin vaan otettu silmät kiinni jotain toimia, ketä tekee ja kaikki konsultit siihen päälle, vaan hyvin tarkasti niin kuin kilpailutettiin ja mietittiin, että miten tämä homma tehdään silleen, että se on niin kuin A, nopeata, B, kustannustehokasta ja C, laadukasta. Että siinä oli se, että meidän niin kuin pyrittiin siihen, että siitä tulee hyvä paketti. No kun nimet oli kauppakirjassa kuivunut, niin lähditte tekemään sitä saneerausta, niin ja sanoit jo, että ensimmäisenä viemärit ja vesijohdot. Niin teittekö ne koko talon ja sitten vasta sen jälkeen oli edes teoriassa mahdollista ajatella, että joku tulisi asumaan siihen? No meillä oli ajatus silleen, että olisi vähän porrastanut niin, että tehdään ensin A-porras ja sitten B-porras ja sitä rataa. Mutta sitten alkuvaiheessa huomattiin se, että se on, niinku, tai työmiehetkin kiitteli, että se on tosi paljon nopeampaa tehdä jotain, jos ei siellä ole ketään niinku niin sanotusti häiritsemässä, niin sitten päätettiin, että talo on tyhjä, niin silloin kannattaa toimia. Sitten tehtiin aika rivakalla aikataulua siinä sit ne niin kuin tärkeimmät remontit, ennen kuin yksikään asukas muutti sisään. Montako aliurakoitsijaa tai eri työvaihetta oli parhaimmillaan käynnissä? No meidän itse asiassa urakoitsijoiden toimintatapa oli aika pitkälti se, kun me käytettiin siis paljon meidän tuttuja urakoitsijoita tuolta eteläisemmästä Suomesta, niin he tuli sinne paikalle, nukkui hotellissa 7 tuntia ja sitten paino sen loppuajan menemään, niin ei siellä välttämättä ollut kuin kahta paikalla samaan aikaan, kahta eri alan ammattilaista. Et se oli niin kuin, miten sitä pitkälti kaikki halusi toteuttaa. Et he teki pitkää päivää ja sitten kun se oli tehty, niin sitten lähdettiin muihin haasteihin. Mitäs kaikkia te teitte itse? Sähkö, LVI ja nämä työt on sellaisia, mitä me niinku ei tehdä, eikä osata, eikä haluta tehdä, niin periaatteessa niinku huoneisto, remontteja, maalauksia, keittiöiden fiksauksia, lattian asennuksia, lattioiden tai muovimattojen purkujuttuja, laidasta laitaa, niinku periaatteessa sellaisia, mitä ollaan ennenkin, tai oltiin ennenkin tehty. Ja sitten tehtiin niinku näillä ammattilaisilla niinku valmistavia töitä, että jos piti jotain mennä jostain lattiasta läpi, niin piikattiin heille niin kuin valmiiksi reikiin ja semmoisia niin kuin perus oikeastaan niin kuin tämmöisiä rakennusmiehen töitä pääsääntöisesti. Ja sitten tietysti kaikki tämmöiset niin kuin tavaroiden hankinnat ja työnjohto ja muut tommoset tehtävät siihen päälle. Et se oli semmoista aika kokonaisvaltaista. Siivousta paljon ja ikkunoiden pesuja. Eli olitte itse todella paljon siinä myös tekemisessä mukana. Oli. Meillä oli sellaiset tietynlaiset niin urheilija-asennet siinä. Mentiin sinne, siis kun me asutaan muualla, niin mentiin sinne ja oltiin 3-4 päivää. Ja sitten siellä tehtiin töitä ja sitten nukuttiin aina hetki ja sitten taas tehtiin. Ja sitten mentiin kotiin lepäämään ja sitten taas mentiin niin sanotusti pelipaikoille. Että tuommoisen niin toimintatavan me sitä tehtiin. Että ei me tehty niin 8 tunnin työpäiviä ja sitten loppuaika katsottiin Netflixiä, vaan sitten kun mentiin sinne, niin sitten tehtiin niin, että tunsi tehneensä ja sitten mentiin kotiin nukkumaan. No mitäs se ympäristö? Parkkipaikat, pihat, ranta, laituri,
puut, pensaat. Miltä se näytti, kun te sinne menitte tutustumaan? No se oli periaatteessa niin kuin ihan suhteellisen hyvässä kunnossa. Et tietysti hiekkalaatikossa kasvo mänty, että se piti ottaa siitä pois ja muutenkin vähän fiksata. Ja puskat oli rehevöitynyt ja jotain tuommoisia, mutta siis siellä oli nurmikkoa kuitenkin ajettu. Ja tuommoinen niin kuin perusilme oli siisti, mutta joitain asioita siellä oli niin kuin vähän repsahtanut. Et ne sitten tehtiin oikeastaan, sit kun talvi oli päättynyt, niin tehtiin vielä niin kuin pihasta tiettyjä. Asennettiin noin autopaikan sähkötolpat ja muutenkin tehtiin vähän enemmän puutarhahommia, mitä sitten piti tehdä. Et ne itse asiassa osa teki niinku huoltoyhtiö sitten, ei me kaikki tehty. Mutta se oli suhteellisen hyvässä kunnossa. Et siinä, se ranta on itse asiassa, mä en tiedä onko se Mikkelin kaupungin, että sen verran me sitä rantaa fiksattiin, että suoristettiin vähän sitä laituria, mikä siellä on. Et muuten se on ihan kaupungin hoidossa. Kuinka tärkeää sun mielestä on se, että se pihapiiri näyttää hoidetulta? Se on niin kuin se talon käyntikortti, että kyllä se on tärkeää, että se on hyvinvoivan näköinen se talo. Että jos se on vähän sinne päin, niin ei se ainakaan helpota sitä niin kuin asuntojen vuokraamista tai myyntiä. Että kyllä se niin kuin talo kertoo ja sen piha aika paljon siitä, että A, millainen se omistaja ja B, miten sitä huoletaan. Että kyllä se mun mielestä on hyvinkin tärkeä. Totta kai asunnon kunto pitää olla hyvä, mutta kyse noissa tapauksissa niin se pihan kunto kyllä kertoo paljon asioita. Et jos hakee vuokra-asuntoa, niin kannattaa ensin katsoa. Jos pihan on täynnä roskia, niin kyllä kannattaa melkein hakea naapuriasunnosta. Kun te tämän kohteen ostitte, niin oliko se kiinteistömuotoinen vai asunto-osakeyhtiö? Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta!